Ville Nieminen lataa liikkuvat taakse lähietäisyydeltä ja runttaa tasoituksen kauden 15 osumallaan. YV-maaleja Stanley Cup-voittajalla on kasassa tämän jälkeen 5. YV-maaleja Stanley Cup-voittajalla on kasassa tämän jälkeen. Luulen, että Nieminen tunnetaan joukkueessa ja se on päinvastoin positiivinen asia. Katsotaanpa tuo Ville osuma vielä siinä. Kohtalaisen kova laukaus. No se oli kyllä semmoinen, että se on niinku se vanha sanonta, että telkkä pönttöön, niin se napsahtaa sinne. Se on hirveän hyvä sanonta. Se meni sinne, se niinku sujahti, että siinä ei kerennyt kyllä Toivonen, loistavan pelin pelannut Toivonen niinku ollenkaan tuohon laukaukseen mukaan. Sanoit, että Toivonen pelasi loistavan pelin. Me Jukka Tammen kanssa tänään pelin aikana analysoitiin studiossa nimenomaan maalivahtipeliä. Oliko niin, että säkin nostat niin sanotusti kortin Toivoselle, eli voitti tänään Lehdon kaksikamppailussa, ei Lehtokaan huono ollut? No joo, ei Lehto huono ollut, mutta Toivonen oli parempi, koska siinä oli toisessa erässä niitä paikkoja. You've been waiting for the song of your life, yeah. The time is now, go. No hesitation, no backing down now. So just, hey,